Kaikki kunnossa. Joo. Mitä lyhyt syöttö peliä siellä lähdetään hakemaan? Se on pitkä päätyyn ja perään! Me ei lähdetä avaamaan peliä, ei rakentelemaan. Lämästää se iso pallo, hoidetaan ykköset, kakkoset ja se on siinä! Mitä te teette? Tupakot istuu tänne näin. Täällä on tänään uusi mobiilisovellus. Pystyy puolia valitse ottelun parhaan pelaajan. Ei tahtis. Siis tuo. En mä kuka tulee. Hosue.